Tää on Jeesus Distrack. Jeesus ei ole olemassa oikeesti. Mitä se täällä teki? Ei Jumalaa ole olemassa. Muistakaa se. Kaikki Raamatun asiat ei ole faktaa. Se on täyttä joku Jonne keksi sen joskus 20 vuotta sitten tyyli. Mutta Jeesus ei ole olemassa, eikä ole ikinä ollutkaan. Hauta onkin feikki ja kaikki se jutut heikkei. Ei se ole ikinä mitään taikonut, ei se ole ikinä mitään antanut, ei se ole ikinä mitään antanut, ei se ole ikinä mitään antanut. Ei Jeesusta ole olemassa, eikä ollut ikinä maailmassa. Oikeesti opettakaa se jauhaminen. Miksi koulussa sitä pitää sitten opettaa, kun ei sitä sitten ole olemassa, eikä sitä ikinä ollut olemassa. Miksi sitä pitää koulussa opettaa, kun ei sitä ollut edes olemassa? Miksi se pitää opettaa? Ei se ole mitään järkeä. Jeesus on ihan feikki. Feikki!